No niin, hyvät katsojat, ja täällä jälleen tämä Barcelonan kenttä. Ja meillä on täällä juuri onnellinen mitalistimme, yleisurheilumme, näitä ainoita huippuhetkiä saavuttanut keihäänheiton hopeamitalisti Seppo Räty, minun haastateltavani. Ja siinähän Seppo tuleekin jo onnellisena myhäillen kukat kourassa. Seppo, oletko itse nyt tyytyväinen tähän hopeamitaliin, jonka saavutit Suomelle maineikkaasti? Minä kysyn sen tässä sinulta toimittajana. Niin kuin kysyin tuossa Sepolta, when I asked Seppo here about the silver medal in this athletic games, he said he was very not so very happy but not so very sad either, tai either, niin kuin Lontoossa sanotaan, jossa olen ollut monta vuotta toimittajana. Seppo, miten ketä pidit alun perin pahimpana vastustajanasi näissä kisoissa? Ketä missään pidet? Kun kysyin tuossa Sepolta, että ketä hän piti pahimpana vastustajana näissä kisoissa, hän sanoi, ettei hän ole pidellyt ketään, eikä hänhän on heittäjä, se heittää sen helvettiin kourastaan, jos on mitä pitänytkin sitten, ja jos on pitänyt, niin toimittajanahan se täytyy kysyä siltä, ja toimittajana se myöskin kysyy. When I asked Seppo here, helvettiä, kun mä tätä nyt englanniksi enää, congratulations and good luck to you, Seppo, ja sano Kimmolle, ettei masen. Aasta on tullut heitellyt. Viime pääsiäisenä niin heiti anoppi seinään. Ja korttipelin jälkeen niin 6 litraa kusta. Nyt heitän nää kukatkin. No, siinä on kukkasi. Heittelemisiin. Heittelemisiin. Ja hyvää onnea. Ja kun tuossa kysyin Sepolta, että onko tullut heiteltyä. When I asked Seppo if he's been throwing the javelin around, he said after the card playing he threw 6 liters of piss. Mutta en tiedä, ei sanonut minne hän heitti sitä. And mother-in-law has been thrown out the house. Ja tätiä, lainmukainen täti on heitetty talosta huitulaan kettuun. Ja minä annan välittömästi nyt sinne studioon takaisin tätä.